Moikka! Ootko miettinyt, kuinka paljon teillä on töissä selkä- ja tuki- ja liikuntaelinongelmista johtuvia poissaoloja? Ja kun se pillerit ja sairasloma ei sitä korjaa, niin asialle pitäisi jotain tehdä. Etenkin selkäkivuissa niin suurin osa tulee siitä, että keskivartalo on epätasapainossa, koska me aina tehdään asioita samaan suuntaan, sitten me vielä istutaan sillä toimistossa päivät pitkät. Ja nyt kun se toinen puoli on vahvempi, oikeakätiselle yleensä vasen, kun pelataan mailapelejä, kierretään vasemmalle, imuroidaan, lapioidaan, niin se vahva puoli vetää lantion ylös. Ja sitten se toinen puoli joutuu kiertämään eteen, ja sitten vähän olkapää tippuu. Näyttääkö tutulta? Käypäs peilin edessä. Ja nyt kun se lantio on virheasennossa, niin alaselästä nikamat puristuu sieltä 4 ja 5 yhteen, antaa painetta välilevylle ja ajan saatossa se sitten hajoaa sinne heikolle puolelle. Ja tämä keskivartalon epätasapaino, se pitää korjata. Ja niin kuin sanottu, pelkkä vahvistaminenhan ei auta, koska se vain vahvistaa sitä virheasentoa ja sitä epätasapainoa. Mä oon nyt 2 vuotta pelkästään tehnyt tätä keskivartalon tasapainotusta ja toimin kuin vanha junan vessa. Ja 19.3. alkaa seuraava Selkäfix Total Live online-verkkovalmennus, mihin toivottavasti saadaan teidänkin työntekijät. 6 kuukautta, 2 treeniä viikossa. Jos ei aina pääse paikalle, niin voisit katsoa nauhoitteen. Ja maksaa 199, jos ilmoittaudutte 15.3. mennessä. Se on alle puolet siitä, mitä yhden työntekijän 1 päivän kulut on, jos on 1 päivän sairaslomalla. Alle puolet. Ja sitten jos myöhemmin, niin 349 on se normihinta. Mutta jos teillä on isompi porukka duunissa, niin ottakaa yhteyttä pasi@selkafix.fi, niin katsotaan sopiva paketti. Takaan, että kannattaa. Moro!